näihin puheenvuoroihin ja aloitetaan suoraan ehdokkaasta. Tämän ehdokkaan tapasin ensimmäisen kerran Juankosken kiven navalla 90-luvulla. Olin esiintymässä siellä ja silloin jo Hanna-Kaisa toimi emäntänä. Hän toimi siellä illan emäntänä. Oliko valittu Savon juhannusneidoksi tänne? Kyllä nyökyttelen ihan, että ihan oikein tuo muistaa asian. Siellä tapasimme ensimmäisen kerran jo silloin ja nyt sitten tässä matkan varrella olen saanut olla myöskin Hanna-Kaisa ja Harin häissä esiintymässä ja monessa muussa jutussa mukana. Hanna-Kaisa on koulutukseltaan terveydentieteiden maisteri ja myöskin gerontologinen sairaanhoitaja, eli juuri meidän ikääntyvien asioista hän on perillä paremmin kuin ehkä monet muut kanssakilpailijansa näissä vaaleissa. Ja 2007-2011 Hanna-Kaisa oli Arkadianmäellä ja nyt on se sopiva hetki lähteä uusimaan sitten valtakirja Arkadianmäelle. 86 on hyvä lukema muistaa. Hyvät naiset ja herrat, minulla on ilo pyytää tähän puhepönttöön kansanedustaja Elvas. Hanna-Kaisa Heikkinen, Rapakon telän tilanne. Arvoisat sotaveteraanit, hyvät ystävät, kaikki työ, jotka olette tänne tänään tulleet. Minun sydän riemuitsee, kun olette tulleet näin runsaslukuisina tähän vaalijuhlaan. Minä olen saanut nyt asua täällä Kiuruveella reilut 7 vuotta ja voin sanoa, että kotouttaminen on onnistunut hyvin. Te olette ottaneet minut avosylin vastaan. Sillä jotta tuo kotouttaminen onnistuu, niin on tulijalle tarjottava työtä ja opetettava kieli. Ja tuota työtä on ollut kiitettävästi tarjolla ja siitä on nämä meidän kotitilan reilut 100 lehmää pitäneet huolen. Ja kun tämä minun muutto sattui tämän saman murrealueen sisällä, niin ei noita ymmärtämisvaikeuksiakaan ole tullut. Mutta yhden merkittävän asian olen saanut täällä oppia, ja se on kiuruvetinen yrittämisen kieli. Ja nyt puhun aivan vakavissani. Sellaista yrittämisen uskoa, yhdessä tekemisen taitoa ja kunnan ja myös paikallisten rahoituslaitosten tukea yrittäjyydelle en ole vielä muualla tavannut. Minä kasvoin lapsuuteni maitotilalla myöskin, Juankosken muurvedellä. Koen olevani etuoikeutettu siinä, että olen saanut oppia työntekoon jo aivan pienestä lapsesta pitäen. 70-luvun maatilalla lapselle annettu työmäärä ei ylittänyt voimavaroja, vaan koen kaiken tekemisen mielekkäänä. Niin navettatyöt, kasvimaan kitkemisen, kesäisen heinänteon kuin kotitaloustyötkin. Työhön tarttumisen kyky, kaikenlaisen työn arvostaminen ja yhdessä tekemisen taito ovat mielestäni kaikista arvokkaimmat lahjat, jotka olen omasta lapsuuden kodistani saanut. Noiden tulevien eduskuntavaalien kaikista tärkein asia on, että Suomi saa sellaisen hallituksen, joka kykenee nopeisiin toimiin talouden, työllisyyden ja turvallisuuden parantamiseksi. Jotta Suomen kurssi saadaan kääntymään, niin me tarvitsemme nyt niin vahvan hallituksen, joka kykenee päätöksiin. Tarvitaan siis hallitus, jolla on työhön tarttumisen kyky ja yhdessä tekemisen taito. Hyvät kuulijat, tällä hetkellä meidän sote-menoihin uppoaa yli 60% verovaroistamme. Jotta varoja riittäisi nykyistä paremmin kaikkeen muuhun laadukkaan elämän edellytyksiin kuin vain sairauksien hoitoon, on nyt vihdoin ryhdyttävä panostamaan ihmisten terveyden ja toimintakyvyn tukemiseen. Meillä ei ole varaa antaa ihmisten voida näin pahoin kuin nyt on laita. Tai oikeastaan paremmin sanottuna, meillä ei ole varaa antaa niin monen ihmisen, lapsen, työikäisen tai vanhuksen,
sairastua tai syrjäytyä elämästä. Jotta sitä rahaa riittäisi lasten ja nuorten koulutukseen ja hyvinvointiin, laadukkaisiin vanhuspalveluihin ja vaikkapa alueemme tiestön kunnostamiseen, on meidän alettava panostaa ihmisten terveyden edistämiseen jo puhjenneiden sairauksien sijasta. Sillä meillä olisi varaa pitää yllä hyvinvointivaltio, mutta ei nykyisen kaltaista pahoinvointivaltiota. Kuten niin usein olen todennut, halki sairaus on ennaltaehkäisty sairaus. Savo-Karjala tarvitsee eduskuntaan kansanedustajia, jotka sitoutuvat alueemme edunvalvontaan yli puoluerajojen. Saumaton yhteistyö on välttämätöntä, jotta voimme hyödyntää tuon nousevan biotalouden, terveysteknologian ja terveyspalvelujen ja kone- ja energiateknologian tuomat mahdollisuudet alueemme työllisyyden ja yrittäjyyden parantamiseksi. Koen vahvasti, että maakunnassamme olevien raaka-aineiden, monipuolisen koulutuksen ja osaavan työvoiman ansiosta meidän on mahdollisuus houkutella alueellemme lukuisia yrityksiä, jotka haluavat hyödyntää näitä meidän valttikortteja. Tähän työhön, alueemme edunvalvontaan, tarvitaan yhteistyökykyä ja yhteistyöhalua. Kansanedustajia, jotka ovat valmiita aikaisempaa huomattavasti parempaan yhteistyöhön yli puolueen rajojen. Ja nyt uuden vaalipiirin aikaan yhteistyöhön yli maakuntarajan. Myös alueellemme elintärkeä maatalous ja ruoantuotanto tarvitsee nykyisen kriisin ymmärtäviä edunvalvojia. Se, mitä eduskunnasta käsin voidaan maatalouden pelastamiseksi tehdä, se on nyt tehtävä. Tämä järkyttävä byrokratia ja viranomaiskontrolli, se on saatava kerta kaikkiaan nitistettyä. Lomitusjärjestelmäämme emme saa antaa EU:n meidän olojamme tuntemattomien tahojen kajota. Maatalous- ja metsämaahan ei kiinteistöveroa tulla ulottamaan. Perintö- ja lahjaverouudistuksen myötä voidaan mahdollistaa maa- ja metsätalousyritysten paremmat oikea-aikaiset sukupolvenvaihdokset. Näissä asioissa täytyy olla jämpti. Hyvän työn laadun edellytykset kansanedustajuudessa ovat mielestäni riittävä koulutus, kielitaitoisuus, yhteistyökyky ja tarmo selvittää asioita pintaa syvemmältä. Tuon tarmon hedelmä on muuten myös hammaslääketieteellisen koulutuksen uudelleen aloittaminen Kuopiossa. Tuosta aluepoliittisesti ja kansanterveydellisesti merkittävästä päätöksestä uskallan ottaa ainakin ihan pienen sulan hattuuni. Yhdessä kahden alueemme hammaslääkärin kanssa selvitimme koko Itä-Suomen hammaslääkäritilanteen. Sen, kuinka monessa kunnassa virat ovat täyttämättä ja kuinka monta virassa olevaa hammaslääkäriä tulisi eläköitymään lähivuosien aikana. Muistan sen keskustan eduskuntaryhmän syyskokouksen syksyllä 2008, jolloin pidin puheen ja paljastin tämän itäsuomalaisen hammashuollon ammottavan aukon. Puheeni jälkeen pääministeri Matti Vanhanen totesi, että tämä asia pitää hoitaa. Ja hän piti sanansa ja hoiti sen. Hammaslääkärin koulutus aloitettiin uudestaan Kuopiossa syksyllä 2010, ja ensimmäiset hammaslääkärit muuten valmistuu tänä keväänä. Toisen tärkeän asian, laajakaistahankkeen, puuhaihmiset, ne löytyvät täältä Kiurupedeltä. Täältä oltiin erittäin aktiivisia eduskunnan suuntaan, ja yhdessä saimme keskeiset henkilöt vakuuttuneeksi hankkeen tarpeellisuudesta, ja tuon työn hedelmistä saa nyt nauttia jo iso osa maaseutu Suomea. Valitettavasti paikallinen rahoitus ja projektien hallinta, eikä edes laajakaistan merkityksen ymmärtäminen, ole kaikkialla Suomessa samalla tasolla kuin meillä Kiuruvedellä, ja siksi työ laajakaistan parissa täytyy jatkua vielä tulevana eduskuntakaudella.